Meillä on maailman helppokäyttöisin kuvadokumentointityökalu kentälle. Eli tällä ratkaisulla saa työntekijä otettua valokuvat ja jokainen näistä valokuvista menee omaan lokaationsa, tulee aikaleima, kuvanottaja firma ja sen lisäksi mitä vaan lisätietoja kuville. Ja ne valokuvat, ne on reaaliajassa työnjohdolla tuolla kartalla. He näkee, mitä siellä tapahtuu. Jos tarvii palata vaikka vuoden päästä mihin vaan kuvaan, niin sä voit löytää kaikki kuvat sekunneissa. Niitä on helppo tai automaattista jakaa eri sidosryhmien kanssa. Ja integraatioilla ne voi olla missä vaan muussa systeemissä myös kuvanottohetkestä. Eli tämä on nimenomaan asentajalle, kun tämä on kentällä töissä, niin hänelle tosi helppokäyttöinen ja työnjohto saa mihin vaan järjestelmään kuvat reaaliajassa. Eli jos mä täältä nyt haluan tuhansien kuvien joukosta etsiä valokuvia, niin mä voin vaikka valita täältä tietyn projektin. Otan vaikka Pasilan projektin, se filtteröi muut kuvat pois. Katon vaikka jakokaappeihin liittyviä kuvia. Siellä on 10 jakokaappikuvaa ja tässä on vuoden takainen jakokaappikuva. Eli mä voisin periaatteessa seistä vaikka puhelimella jakokaapin vieressä ja katsoa kaikki kuvat, mitä on tässä maan alla mahdollisesti 10 vuoden aikana otettu. Niin helpottaa tulevaisuuden suunnittelua, reklamaatioiden hallintaa, ylipäätään se, että aikaa säästää tosi paljon kaikilta, koska siinä itse kuvanottamisprosessissa siinä ei kestä kuin 5 sekuntia ja jokainen osaa käyttää helposti. Eli meillä oli itse ongelma aikoinaan rakennusalan yrityksessä, että ei löydetty helppokäyttöistä ratkaisua tähän, niin se on tosi yleistä, että WhatsAppia edelleen käytetään ja työnjohto joutuu sitten WhatsAppista niitä kuvia jälkikäteen arkistoimaan. Tässä voi ottaa vaikka 200 kuvaa putkeen, jokainen menee vielä omaan lokaationsa, tulee kaikille omat aikaleimat ja se siis toimii tästä napsin niin monta kuvaa kuin haluan ja puhelintaskuun, että useampia kuvia voi ottaa ja ei ole mitään rajoituksia paljon niitä kuvia tonne saa.